Katsotaan, tämmönen paikallinen myrskyluodon Matti uskaltaa venheillä täällä sotilasalueella. Joo, riski on vähän. Kauhean kolina ja pauke käy tänään hernekettopäivä näköjään kaverilla, kun semmoinen tykki ja ulina käy. Mut jotain kuulemma nyt taas pitäisi tapahtua, kun me on tänne värvätty. Mutta nyt täytyy odottaa ja katsoa, mitä tulee. Jännityksellä. Isolla. Grande. Mucho. Eihän tää sukellus mene. Ei jumaankaan, kato. Onko toi UFO? Hei. Soppatykki. Toi on monsteri. Sieltä tulee 600 litraa hernekettoa. Tulee. On valmiina juokseen sitten, jos tässä jotain tapahtuu. En saa mitään, hei, kato. Oho. Mikä mies? Johanna Graan tulee. Nyt joku uffomies tulee. Hei! Terve! Morikka. Terve! Me ollaan todellakin Tegnarissa kaikkea nähty, mutta mikä tää on? Tää on suomalainen Patria AMV, panssaroitu pyöräilö. AMV, Armored Modular Vehicle, tulee siis sanoista panssaroitu modulaarinen ajoneuvo. Siis rakenteeltaan modulaarinen, eli sitä voi muokata erityyppisiin toimintatarpeisiin. Patria-vaunua on valmistettu Hämeenlinnassa vuodesta 2004. Legendaariseen Pasiin eli panssaroituun sisuun verrattuna AMV on täysin uusi ajoneuvo. Siinä on nyt parempi kantavuus, liikkuvuus ja suojaus. Pasi on siis saanut menestyksekkään seuraajan. 405 kilowattinen moottori, 7-vaihteinen automaattivaihteisto, sitten joka pyörä vetää, erillisjousitus joka pyörissä. Ajoneuvon paino voi vaihdella yli 10 tonnia riippuen asejärjestelmistä ja suojauksesta. Mikä on maksimi, mitä tämmöisen niin voi painoa tulla? No, tällä hetkellä meidän maksimipaino on 28 tonnia. Oho. Mm-hmm. Silloin siinä on mukana jo aika järeä suojaus ja aivan asejärjestelmä. Tämä ei ole ihan uusi, tämä on meidän yksi monista testiajoneuvoista ja tällä on viime aikoina tehty etupäässä uintitesti. Ja sen takia, että tähän on lisätty tällaisia uintiponttooneita ja muita uintipainon maksimointakin. Maksimi uintietäisyys on joku 100 kilometriä rannasta, mutta syvyyttä voi olla vaikka saman verran. Maksimi uintinopeus on noin 10 kilometriä tunnissa. Mm-hmm. Ja tienopeus on sitten paetaan normaali tiellä päin. Se on 105, vähän yli 100. Se on huima. Joo. Tässä oli hauska kuunnella moottorin soundia. Siis se oli niin semmoinen siveä ja nätti, että ei uskoisi, että Joo, se on yksi tämmöinen niin kuin suojausasia. Mikä niin, ettei se kuulu, viholainen kuuntelee, että tullaan. Niin. Okei, ai se on. Alen luulet kauppa-autot. Vedessä. No paljon tuonne mahtuu sitä henkilökuntaa? No, se vaihtelee siitä versiosta riippuen, mutta 3–12. Semmoinen yleisinen ajaja, ampuja, vaununjohtaja ja 8 miehistelijää. Patria on tehnyt sopimukset lähes 1400 AMV-ajoneuvon toimituksista 7 maahan. Nyt se sitten toimitettiin meidän käsiin. Meillä on yleensä ollut semmoinen tapa, kun me saadaan viereelle joku laite. Joo. Niin me ollaan yleensä kyllä saatu sitä kokeilla. Yleensä kyllä hän on saanut sen. Mutta miten olisiko nyt tällä mahdollisuutta, jos pienen koulutuksen jälkeen niin otettaisiin semmoinen pieni Markun kanssa semmoinen lähtö? Markulle mä uskon ainakin luvata. Kiitoksia. Tämä on aina mun kohtalo tässä. Kotimainen Patria AMV, panssaroitu pyöräajoneuvo, oli enää marssikäskyä vailla valmis liikahtamaan Aleinin ajamana ja Tervaahon tähystämänä. Ajoneuvoasiantuntija Kari Neulaniemi toimii saattueen johtajana ja tarkistaa miehistön henkisen valmiuden ennen H-hetkeä. Käsijarru oikealla, automaattivaihteisto, D päälle ja ei kun menoksi. Ja hanaa. Hanaa. Eiköhän se tästä hei. Mä luulen kanssa. Päästään sotilaskotiin jo. Joo, hiljaa nyt. Reitti on vapaa. Kyllä. Mä menen vasemmalta ohi sit aina, et tiedät. Okei. Joo. Sait sä nyt semmoisen oikeanlaisen avustuksen, nyt sä ymmärrät mitä oot tekemässä kohta? En todellakaan, mutta mä seuraan meidän kapitaanoa. Painoa 20 tonnia, 405 kilowatin moottori. Maksimivääntömomentti 2090 newtonia.
7-vaihteinen automaattilaatikko, 8 pyöräveto. Voiman ja vedon puolesta tämä reissu ei jää kiinni. Huomaatko, kun mä haen hienot linjat täältä sivuilta vähän. Kummalta puolet mä vedän ohi? Hienosti tuli eteen. Joo. Blokkas suorastaan. Tää on niin kuin Alonso Räikkönen nyt hei. Maantiedä Scanian turbodiesel osaa yllättää pehmeällä soundilla, mutta kun miehistön tehtävänä on edetä turpa edellä pusikkoja raivata tieltään ylimääräinen puusto, niin silloin räyhän henki pääsee valloilleen. Mutta vauhdin kasvaessakin AMV ottaa kuopat, esteet ja ojat pehmeästi maastoa mukaillen. Kyllä hienosti menee. Aika pehmeitä kyytiä. Ja mun mielestä jarru tuntuu erittäin hyvältä. Tämähän on kuin henkilöauto. Älä! Miten kun tullaan tämmöisiin käännöksiin, niin osaaks noita kulmia yhtään katsoa, miten... No rekkamies, niin eihän siinä mitään. Eikä laula sitä rekkamies laulua, niin kyllähän se on enää. Ja on rekkamies. Oho! Nythän Kari panee pahasta. Paketti pysyy jämptisti koossa ja laitetta on yllättävän ketterä hallita. Etenemiskyvystä ja pidosta huolehtii tietenkin massa, mutta myös erillisjousitus ja 20 tuuman Nokian Run Flat-renkaat. Eli jos rengas sattuu tyhjenemään, niin tyhjänäkin näillä voi pääsellä menemään vielä 50 kilometriä. Rengaspaineita kuljettaja pystyy säätämään myös ajon aikana. Oi. Siinä oli jo vähän hei. Oi. Mietis hei, tämmöstä rynkytystä dyyneillä jossakin. Ois hienoa. Ja tiedät sä, että ajaa dyyniä tämmöisellä vehkeellä, niin ei tarvitse miettiä ainakaan jää kiinni helpolla. Jos jää kiinni, sitten tehdään töitä. Otaks mä sen lapio? Kyllä. Meidät kun lähetetään rintamalle tällä. Se on voitto. Markku, tiedätkö mitä? Kerro. Tämä sattuu olemaan jonkin tason juhlalähetys, koska tämä on Teknarin historiamme 50. kulkupeli, jota testaamme. Ihana kuule. Toi on ihana juttu. Sanoo M. Aleen heittomerkillä. Ja isolla heittomerkillä. Tämän juhlapäivän kunniaksi osasin odottaa vielä vauhtia. Juhlakalumme oli näytettävä ne nopeammatkin ominaisuutensa. Kaiken fiinin superautokokeilun jälkeen tällainen mutarälläys on poikaa. Ja tuo 8-pyöräluisu taitaa olla Markulla seuraavaksi kokeilun alla. Mä vedän Karista ohi pian tuolta vasemman kautta. Niin. Kyllä tää sen verran hyvin taittuu sulta, että pitäisi mennä vesiä pitkin tänne Tallinnaan. Joo. Mitäs sanot? Mä oon erittäin otettu, että on aivan top 3, mitä Teknarissa on tehty ikinä. Annamme isänmaan huipputuotteelle täyden tunnustuksen. Kausi on saatettu parhaalla mahdollisella tavalla päätökseensä. Se on nyt lepo ja lomille loms. Tää oli hieno kokemus. Kiitoksia. Joo, tähystä ja tervaho kiittää.